Panthers. Toinen alkuerä Bears juoksee 4 vippettiä. Noille 3 on paikka sitten tämän lähdön jälkeen tiedossa viikon päästä lauantaina johtavaan Nopurin Master-finaaliin. No niin, ja sieltä kopista 1 matkaan lähtee Energiko, se nostaa Riitta Suominen. Energiko on yhden kilpailustartin tällä kaudella juossut. Viikosta kaupassa täällä se juoksi sprintmatkaan omaan ennätykseensä 18.18. Mutta tässä nyt kauden ensimmäinen 350 metrin kilpailulähtö. Energiko. Kopista 3 matkaan lähtee Happy Ramon. Happy Ramonin omistaa Merja Lahti. Happy Ramon aloitti kilpailunsa viikko sitten täällä kaupissa 22.59 tuloksella, eli heti näillä 1 tuloksella. Happy Ramon! Kopista 4 matka lähtee Friendly Face, sanoista Ulla Bart. Friendly Face on 2 viime vuoden vippetti. Tällä kaudella se on ehtinyt juosta jo 2 kertaa kaupiradalla. Ensin se voitti ja viikko sitten oli toinen 22.77 tuloksella. Friendly Face! Ja kupista 6 matkalla lähtee Kiono, sanotaan Tuomas Tuomi. Kioni aloitti GRL:n uransa viikko sitten tällä kaupissa ja hätyytteli heti rataennetusta 22.10 tuloksen. Kiono. Lähtöön aikaa 2 minuuttia. Lähtöön aikaa 1 minuutti. Ja Dealer juoksi siis edellisessä lähdössä uuden rataennätyksen, 4 vuotta vanha rataennätys rikkoutui 21.97. Ja nyt Kiono todellakin yrittää sitä heti tässä rikkoa. Lähtöön aikaa 30 sekuntia. Kaikki mahdollisuudet siihen ovat, koska rata on tänään hiukan nopeammassa kunnossa kuin viikko sitten. Kuudennen lähdön Vippet-Nopurin Masters vippettejä kopitetaan. Kopista 1 Energiko, kopista 3 Happy Ramon, kopista 4 Friendly Face, kopista 6 Kiono. Tässä varmasti kaikki odottavat Kionan voittoa, mutta finaalipaikoista käydään tiukka kamppailu. Koppi aukeaa, hyvä tartin saa sieltä numero 3 Happy Ramon. Toiseksi nousee Kiono, yrittää sisä kautta ohitus, ne taitaa saman tien päästä ohi. Kolmantainen Energiko, sitten Friendly Face. Takasuoraan mennään Kiono sisäpuolelta Happy Ramon ulkopuolella. Sitten Energiko ja Friendly Face. Friendly Face siirtyy nyt kolmanneksi. Kaarteesta tullaan loppusuorelle. Kiono johtaessa Happy Ramon toisena. Sitten Friendly Face siirtyy favoritta. Rannan seitsemäisenä Kiono, Happy Ramon, Friendly Face ja Energiko.